Janne, pitäis mennä jo. Joo. Morjesta. Just lähdettiin ihan hiessä ajelemaan Rovaniemeltä stadiin päin. 4. Helsinki Hukapit odottaa. Lähdetään kattelemaan, miten ne Suomi-pojat pärjää siellä. Oikeastaan ollaan perillä. Eli Helsinki Hukapeissa ollaan. Niinku kuvista näkee, jengi riittää. Täällähän tänä viikonloppuna skeittauksen SM-kisat ja nyt tänään sunnuntaina Pro Skate, eli tää päätapahtuma. Täällä on messualueella paljon kotimaisia ulkomaalaisia brändejä myymässä, lautoja, kenkiä, trukkeja, vaatteita ja mitä ikinä keksiikään. Hyvä meininki. Liikennepoliisista päivää. Tulitte punaisia päin, pojat. Mihin te olette menossa? Tonne Huukappiin. Ootte se kaukaa tullut katsomaan? No, Leppävaarasta. Rightista. Me vähän tuossa arvoteltiin Pro Skaten voittaja. Onko teillä jotain ennakkosuosikkia? Albert Nyberg. Albert Nyberg. No, en tiedä. Mä veikkaan, että jos toi Austin Gillette siellä taas on, niin ehkä sieltä löytyy voittaja. Morjesta. Mikä jätkän nimi on? Make. Moi Make. Mikäs meininki? Täällä hallin ovella odotellaan. Joo, hirveä kiire päästä tonne sisään. Jännittää ihan sikana, kun siellä on joku Salisman penna vetää tänään. Pastori Salisma itse. Eli Roots Cultural Movement -nimisellä pulilla ollaan tässä. Ihan alkuun vois kertoa vähän, että minkälainen meininki teillä on tässä? Ihan hyvä meininki. Siis myydään ympäristöystävällistä vaatetta, hampusta ja luomupuuvillasta. Ja edesautetaan tällaista kulttuuria, graffitia, skeittausta, mitä tää nyt on. Onko teillä kauan ollut pystyssä tää lasku sitten jo? Tää on nyt vuoden ollut. Et meillä on Turussa niinku skeittikauppa ja kahvila, mistä sit myydään tätä meidän vaatemerkkiä. Mikäs teillä on ollut vastaanotto täällä Hukapeissa? Yllättävän positiivinen. Ihmiset on ihan täysin valmiit tähän. Et jengi on jo vähän niinku oottanut, että milloin joku tuo tällaisen ekologisen streetwear-merkin Suomesta, niin me nyt tehtiin se. Jos nyt tässä sais ensin semmoista jalansijaa luotua täällä Suomessa, niin se olisi niinku kaikkein tärkein, että ihmiset tunnistaa sitten ja niinku yksi varten otettava merkki muiden joukossa, niin siinä nyt on tavoitet ihan tällä hetkellä tarpeeksi. Katsotaan nyt, jos toi Eurooppa vähän jossain vaiheessa vaikka kutsuisi. Joo. Katsotaan, ei tiedä. Saaks tää tarroi? Hyvä. Kiitos. Menkää pois. Fredu Sirviö Juttusilla ollaan nyt ja Spot Diggeri Kojulla. Kerro ihan lyhyesti, minkä tyyppinen tää on?
Okei, eli SpotDigger on ilmainen mobiiliapplikaatio tällä hetkellä Androidille ja syksyn aikana tulee kaikille muille formaateille. Tää on itse asiassa lähtenyt mun ja Eero Ettalan ideasta, että me halutaan avata spottikartasto kaikille niin kuin avoimeksi, että ei kukaan salaile niitä enää. Tää on matkan varrella kehittynyt silleen, että ollaan otettu kaikki koukkui Instagramista, kaikista muista toimivista appiksista, että on newsfeedejä. Sä pystyt tsekkaamaan inne sun spoteille, sä pystyt lisää kuvia spotteihin sun frendeistä itsestäsi. Että niinku saadaan se sellaisessa yhteisöksi enemmänkin koko kaikille skeittareille ja lumilautailijoille. Kuulostaa hyvältä ja ei muuta kuin kaikkea menestystä ja onnea uuteen lafkaan. Yes, loistavaa, kiitos. So, how did you like the weekend? I love the weekend. I've never been to Helsinki before, but it was a great first time. Yeah, cool. So, how was the competition? It was really good. There are a lot of really good skaters, and I liked the format and the park. They were really good, and the flat ground was super cool as well. So Yeah. it's chilling, really good. Hopefully we'll meet next year. Yeah, next year we'll definitely come back. Awesome. It's Thank crazy. you for this All right, thank you short for the interview. Yeah, no, cool. It's all good. Täällä on tällaisia himmeet laseja jaossa ja mitäs täältä telkkarista tulee? Täältä tulee skedepätkää täältä viikonlopulta ja 3D:nä ilman muuta. Okei, eli mitäs tää 2D, 3D, mitä eroa? 3D on syvempi, ihan yksinkertaisesti. Eli vähän niinku nää pizzat. Hang-Upin kojulla ollaan. Meillä on päätoimittaja Sami Välikangas tässä näin. Kerro lyhyesti, että mikä Hang-Up on? Eli Hang-Up on suomalainen skeittilehti, joka ilmestyy 5 vuodessa ja sisältää aina yleensä pari isompaa haastattelua skeittaajista ja ylipäätänsä juttuja aihealueisiin liittyen. Artistihaastatteluja, keikka-arvioita, levyarvioita, kaikkea niinku kulttuuriin liittyvää ja tällaista. Aika kattavasti ja laajasti. 100 sivua hyvää luettavaa per lehtiä. Eli vielä löytyy skeittausta ihan paperilta, kaikki ei ole netissä. Löytyy. Ei netti korvaa paperia kuitenkaan ikinä, meikän mielestä ainakaan. Näinhän se on. Helsinki hukatti aika stappalat ole siinä. Enishän ne vei. Hauska viikonloppu, hyvä meininki. Loput tuloksethan Sale näkee netistä. Mä otan tästä iltapalat huiviin, käyn nukkumaan. Se on ensi vuoteen. Morjesta, mitäs teidän nimet on? Emil. Anton. Daniel. Ootte te Helsingistä tullut vai jostain vähän kauempaa? Porvoosta. No, Porvoosta. Porvo. No niin, ootte te ekaa päivää nyt täällä? Joo. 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 Kaikilla samat vastaukset. Joo. Pro-skaten voittaja arvuutellaan. Onko teillä jotain veikkauksia heittää? Mä osaa sanoa. En mäkään. En mäkään. Joo.